Moikka! Tänään mä ajattelin, että on hyvä aika puhua vähän pääsykokeista. Pääsykoe tai sitten kielikoe, kielitesti. Koska mä luulen, että aika moni teistä on ehkä hakenut nyt johonkin kouluun. On ollut yhteishaku. Voi olla, että joku on hakenut yhteishaussa. Tässä on ensimmäinen yhteishaku 7. tammikuuta - 27. tammikuuta. Oli yksi yhteishaku ja sitten toinen yhteishaku tulee ihan kohta, vähän myöhemmin. 17.3. - 31.3. Ja jos sä olet hakenut yhteishaussa tai sitten jatkuva haku, eli voi hakea milloin vaan, niin tiedän, että aika moni teistä on nyt saanut kirjeen kotiin tai sähköpostiin, että tervetuloa kielitestiin. Monessa koulussa on nyt keväällä kielitesti, jos sitten opiskelu alkaa ensi syksynä. Ja mitä sä voit tehdä ennen kielitestiä, niin ensinnäkin siinä kielitestissä tavallisesti on tekstin ymmärtäminen. Sä voit lukea sen alan tekstejä ja selkosanomat on varmasti aina sellainen hyvä. Tavallisesti kouluissa on se B1.1 tason kielitesti, niin semmosia tavallisia, ehkä vähän helpolla kielellä kirjoitettuja uutisia, ehkä sun omasta ammatista, omalta alalta, on hyvä lukea. Siellä on tavallisesti tekstin ymmärtäminen. No, myös kirjoittamisen testi siellä voi olla. Tiedän, että ainakin täällä Lahdessa on tulossa nyt kirjoittamisen testi. Ja siinä voi olla, että siinä kysytään jotakin sinusta itsestä, mutta siinä aika usein kysytään esimerkiksi sun opiskelutaidoista jotakin. Siellä voi olla tällainen kysymys, millaiset opiskeluvalmiudet sinulla on. Ja idea on se, että siinä yritetään selvittää, että kuinka hyvin sä osaat opiskella. Oletko sä valmis tähän kouluun? Millaiset taidot sinulla on, millainen kompetenssi sinulla on ja millainen ehkä elämän rytmi, onko sun elämän tilanne sellainen, että sä voit hyvin opiskella? Onko sun pohja, taidot, tausta, taidot sopivat tähän kouluun? Että siitä ei tule sulle itsellesi liian raskas ja että se koulutus sopii sinulle parhaalla mahdollisella tavalla. Tämä voi olla yksi kysymys siellä, mistä sun täytyy kirjoittaa. On hyvä miettiä vähän etukäteen sitä kirjoittamisen testissä. Siellä myös tiedän, että esimerkiksi sairaanhoitajille on tulossa haastattelu. Se voi olla yksilöhaastattelu, eli sinä puhut opettajan kanssa, tai sitten se voi olla ryhmähaastattelu. Voi olla, että sä puhut ryhmässä. Ja siinä on hyvä, että tasapuolisesti kaikki puhuvat yhtä paljon. Ei ole hyvä, jos yksi puhuu ja toiset ovat hiljaa, vaan siinä olet sosiaalinen ja ehkä kysyt toiselta ihmiseltä jotakin ja annat puheenvuoron sun kaverille. No,
siinä ryhmähaastattelussa ja myös kirjoittamisen tehtävässä voi olla tämä kysymys ja tällainen, että miten sä opiskelet, millaisia opiskelutapoja sulla on, miten sä sen teet, voi olla yksi kysymys. Eli onko sulla esimerkiksi hyvä rytmi? Aamulla sä heräät aikaisin ja sitten käytät vaikka pari tuntia aikaa opiskeluun. Tai sitten, jos sä menet kouluun, niin sä rytmität sun elämän sillä tavalla, että sä saat kaikki asiat hoidettua sen päivän aikana. Sulla voi olla perhe ja lapset ja kaikki. Niin miten sä opiskelet, onko sulla tarpeeksi aikaa tehdä tehtäviä? Voi olla, että siellä kysytään, osaatko sä käyttää tietokonetta hyvin, mitä ohjelmia sä tunnet, esimerkiksi voi olla vaikka, osaatko sä käyttää Word-ohjelmaa, PowerPointia, voi olla, onko Moodle-oppimisympäristö sulle tuttu, minkälaisia ohjelmia sä tunnet, minkälaisia ohjelmia sä käytät. Onko sulla hyvä ajanhallinta? Eli pystytkö sä kontrolloimaan sun aikaa sillä tavalla, että sä ehdit päivän aikana tehdä kaikki, mitä tarvitsee, ja jos sulla on koulussa deadline, pystytkö sä tekemään sun työt siihen mennessä? Voi olla, että keskustelussa kysytään vähän siitä, että millainen elämäntilanne sinulla on. Jos sulla on esimerkiksi pieniä lapsia, onko sulla päivähoito järjestetty, meneekö lapsi päiväkotiin, tai onko sulla pitkä matka kouluun, jos sä haet live-ryhmään. Voi olla, että siellä kysytään sun kokemuksesta, sun historiasta, millainen opiskeluhistoria sulla on, jos sä haet verkkokoulutukseen, onko sulla esimerkiksi kokemusta internetissä opiskelusta. Jossakin testissä voi olla sellainen esimerkiksi nelikenttäanalyysi, SWOT-analyysi, eli siellä voi olla, että siellä kysytään näitä asioita vähän samoja kuin työhaastattelussakin. Eli missä sä olet hyvä? Mitkä on niitä positiivisia asioita sinussa? Vahvuudet? Esimerkiksi hyvät sosiaaliset taidot, tai sä olet ahkera, luotettava, sä pystyt hyvin keskittymään asioihin. Voi olla monia asioita, sä olet musikaalinen tai mitä vaan. Mutta sitten siellä kysytään myös ehkä heikkouksista, eli mitkä asiat sulla ei ole vielä niin hyviä, mitä sun täytyy treenata vielä. Aika moni teistä ehkä joutuu sanomaan, että no se suomen kieli ei ole vielä ihan hirveän hyvä, mutta mä treenaan koko ajan ja opin joka päivä lisää. Tai sitten voi olla, että et ole niin hyvä ajanhallinnassa. Joskus menee ihan viime tippaan, että saa työt tehtyä. Tai sitten on paljon tekemistä, sä käyt illalla töissä ja sitten yrität hankkia opiskelurahoja siellä, niin kaikki sellaiset voi olla, että vaikuttaa siihen sun tilanteeseen. No sitten siellä voi olla, että siellä kysytään, että mitä sä pelkäät opiskelussa, mitä sä jännität. Pelkäätkö sä sitä, että
koulu on vaikka 3 vuotta, riittävätkö sun rahat opiskeluun? Ehkä jos sulla on vaikka pieni lapsi, voi olla, että sä pelkäät, että miten sä ehdit hoitaa kotia ja opiskelua samaan aikaan esimerkiksi. Voi olla, että siellä kysytään mahdollisuuksista, mitä mahdollisuuksia sä näet opiskelussa, mitä se antaa sulle. Sulla on joku visio tulevaisuudesta esimerkiksi, vaikka sitten se ammatti. Ja ehkä sun mielestä on hyvä juttu, että sä tapaat uusia ihmisiä, ehkä käyt tutustumassa työpaikkoihin, sulla on työharjoittelu. Ne voi olla sellaisia mahdollisuusasioita. Nyt kun sä menet kielitestiin, niin on hyvä miettiä näitä asioita etukäteen. Sä voit harjoitella tekstin ymmärtämistä, sä voit joka päivä vähän joko lukea tai kuunnella uutisia, lukea sun omalta alalta asioita. Ja sitten sä voit miettiä sitä, että miten sä esittelet itsesi, koska jos siellä on haastattelu, niin he haluavat tietää ne asiat, missä sä olet hyvä ja miksi sinä olet hyvä opiskelija tässä koulussa. Tuo se sun oma motivaatio esille. Kerro, että sä oikeasti haluat ottaa tämän opiskelupaikan vastaan. Paljon onnea sulle pääsykokeeseen ja kielitestiin. Toivottavasti se menee hyvin ja tee rauhassa ja älä anna muiden häiritä sun testiä. Mä pidän peukkuja.